Hei kaikki! Tänään mä teen ihan älyttömän kivan videon, mitä mä oon odottanut pitkän aikaa. Mä haluan puhua mun vuoden 2019 bucketlististä. Ja heti disclaimer, tää on tärkeetä. Näitä kaikkia asioita mä en halua tehdä vuonna 2019 välttämättä, mutta mä haluan, että tältä listalta 4 asiaa on tehty, kun vuosi 2019 loppuu. Ja mä haluan kans jakaa ne teidän kanssa. Eli käykää seuraamassa mua Instagramissa. Mä luulen, että suurin osa ehkä näistä jutuista näkyy siellä. En usko, että teen kaikista ehkä videoita. Katsotaan. Nämä on siis asioita, mitä mä oon tehnyt pitkän aikaa, mitä mä oon ehkä halunnut tehdä elämässäni, mutta jostain syystä mä oon jättänyt niiden tekemisen. Joko mä en oo pystynyt myöntämään itselleni, että hei, itse asiassa tää on asia, mitä mä haluan tehdä. Tai sit ne on ollut vaan semmosia, että se vie ehkä vähän turhan paljon aikaa ja rahaa. Mutta nyt kun mä jään nää teidän kanssa, niin ne on pakko tehdä. Asia numero 1. Chiang Main Lantern Festival. Eli paljon upeita valoja yössä. Lottimus kertoo mulle, että mistä tää kuva, mitä mä oon miettinyt pitkän aikaa, on otettu. Eli nyt myös tiedän, että Thaimaa kutsuu jossain kohtaa mun elämää. Toinen juttu, minkä mä haluan nähdä, on hanami, eli kirsikan kukka juhla. Ja mä haluan nähdä sen Japanissa, koska tää on ihan selkeästi semmonen juhla, että okei, sä voit mennä Helsingin Roihuvuoreen ja olla siellä ihan hanami-meiningeissä, mutta se on ehkä vähän eri juttu, kun niitä kirsikankukan puita on oikeesti paljon. Numero 3. Mä haluan opetella laitesukeltamaan. Siihen pitää ajaa joku semmonen laitesukelluksen ajokortti. No ei todellakaan ole tällä nimellä. Mutta mä tiedän, että sit pääsis näkemään paikkoja ja kokemaan juttuja, mitä ei ihan tällaisella hengityksen pidättämisellä pysty tekemään. Seuraava juttu, mitä mä haluan tehdä, on shibari. Ja tää on nyt sellainen ihan erittäin outo juttu, mutta tää on etenkin kokemusjuttu. Shibarihan on siis tällainen japanilainen artful, taiteellinen sidontajuttu. Ja se liittyy siihen taiteeseen ja sitten myös siihen luottamukseen, mikä pitää olla sen ihmisen kanssa, joka laittaa sut nippuhun. Mä en tiedä, haluaisinko mä kokeilla olla niputtajana. Mä en ole kauhean hyvä merimies solmujen kanssa, mutta niputettavana se voisi oikeasti olla mielenkiintoista. Mutta käytännössä se, mikä tästä tekee sellaisen mielenkiintoisen, on se, että kun se on aika sellainen intiimi, mutta ei seksuaalinen tilanne, tai ainakin sellainen, mihin mä oon menossa, niin tulee olemaan tämmönen, niin että millainen se on se tavallaan ihmissuhde sen ihmisen kanssa, johon sä voit luottaa niin paljon, että se laittaa sut nippuun. Ehkä mä pystyn kokeilemaan sitä jossain kohtaa. Vähän ahdistaa kertoa tällä videolla. Next. Onsen japanilainen kylpylä. Ja mä ajattelen, että kaikki niitä animeita, missä istuu Kakashi joku hemmetin pyyhe päässä puoli alasta. Mä se, mitä mä puhun? Mä haluan... Tää shibari-juttu jäi päälle. Eli tämä kuva animeista. Tyypit istuu siellä jossain upeassa, höyryävässä lähteessä, kuumassa lähteessä. Mä haluan, että siellä on semmonen tomakka, 98-vuotias täti, joka on sillain tyhmä länsimaalainen, etkö osaa tehdä yhtään mitään. Ja sit se opastaa ja pitää mua kädestä, että no niin, nyt raavitaan sulta kaikki ihot pois. Ja sen pitää olla erityisen turhautunut sen tyypin siihen, kun mä oon niin tyhmä. Se on se perfect kokemus. Jos pystytte kertoa hyviä vinkkejä Japanista, että missä löytyisi tämmönen tomakkatäti, niin otetaan niitä todellakin vastaan. Sitten mä haluan kokeilla myös paritanssia. Mä haluan kokeilla salsaa. Mä oon aina halunnut tanssia jonkun ihmisen kanssa, joka vie ihan hullusti ja osata sellaisen vakiotanssin, jossa voi vaan mennä minne tahansa maailmaan ja mennä sinne festareille ja sitten pystyä tanssimaan kenen tahansa tyypin kanssa, koska ne askeleet on vakio. Yeah! Mä haluan oppia tanssia salsaa. Sitten seuraava juttu, mikä on nimenomaan kuva, mistä mä oon halunnut tehdä tän. Ruokaa keskellä valtamerta. Ja nämä on oikeasti varmaan juttuja, mitkä maksaa silleen ihan hulluna. Pitää mennä johonkin mega hienoon kohteeseen ja sitten varata joku hemmetin kapteeni ja kokki ja en mä tiedä. Mutta mä haluaisin tehdä tän jossain kohtaa elämää. Tää olisi tosi siistiä. Upea kokemus. Ehkä vähän semmonen, että se on vaan se kuva, mikä mulla on jäänyt mieleen. Mut onko se väärin haluta tollasia juttuja? Tai olla innostunut niistä. Mä saan olla innostunut, mistä mä haluan. Mä haluan tehdä tän. Sitten seuraava, aistideprivaatiopankki. Ja tänne mulla on liput mun yhdeltä kaverilta. Mä oon säästellyt sitä kokemusta nyt vähän aikaa. Mut nyt on semmoinen olo, että tänä vuonna mä ehkä teen tän. Tää on varmaan yksi niistä jutuista, mitkä oikeasti päätyy sille mun lähiajan to-do-listalle. Ja sitten sellainen juttu, mä en ole nähnyt revontulia.
Suomessa ne voi nähdä, eli tästä ei tarvitse lähteä kauhean kauas. Haluaisin tehdä se jossain kohtaa elämääni. Ehkä talvella semmosessa niinku hullussa ihana kaunis valkoinen lappi voisi olla semmoinen niinku siisti kokemus sisistää tähän näin. Ja sit tulee ehkä kaikkein mielenkiintoisin, mistä mä jotenkin ehkä kaikkein eniten tulessa. Tää video, mitä te näette tässä, on otettu Burning Manista, joka on tapahtuma, joka järjestetään Jenkkilässä Black Rock Desertillä kerran vuodessa. Ja tää on oikeasti outo tapahtuma. Mä vietin joskus yön kattoen videoita ja How to Burning Man artikkeleita ja kaikkea, mutta se on siis paikka, minne mennään viikoksi. Siellä katsotaan, kun se semmonen kokko palaa. Ja sit siellä on taidetta, siellä on rahaa, siellä on semmoista yhteisöllisyyttä, selviytymistä tätä ääriolosuhteissa. Mä en oikeasti tiedä, että miten mä tuun ikinä toteuttaa tämän, mutta tää olisi jotenkin semmonen mun omien niiden rajojen, sen mun oman comfort zonein ulkopuolelle menemistä niin monella tapaa, että mä haluaisin tehdä sen. Ehkä joku vuosi. Kyllä joku vuosi nyt, kun mä oon laittanut sen tälle listalle. You are my witnesses. Ja sit mä silloin kasuaalisesti sanoin, että mä haluan kokeilla sitä, kun syödään sushia alastoman ihmisen päältä. Musta se on vaan niin outoa. Pitää mennä Japaniin. Ja myös tää mun viimeinen juttu tarkoittaa, että pitää mennä Japaniin. Mä näin tämän kuvan ja sen jälkeen mä tajusin, että mun täytyy palata Okinavalle. Mun täytyy mennä näille eteläisimmille saareille, mun täytyy mennä sinne observatorion lähelle, mun täytyy ottaa tämmönen touri, missä ajetaan paatti keskelle valtamerta ja pystyy katsomaan niitä tähtiä taivaalla ja sitä, kun ne heijastuu siitä tyynestä merestä. Ja sitten, kyllä mä ajattelin, että mä rupeisin pelaa Counter-Strikea. Ja vaan duunin puolesta. Se ei niin kauheasti innosta mua, mutta hei ihmiset, innostakaa mua. Mun pitää opetella sitä. Mä haluan innostua siitä. Mut hei, tällaisia juttuja tällä kertaa. Laittakaa viestiä, että mistä mun kannattaisi aloittaa. Siellä on ehkä tiettyjä juttuja, jotka kuumottaa mua enemmän kuin toiset. Ja semmosia juttuja, mitä oikeasti pitää suunnitella niin vuosi melkein etukäteen, että ne pystyy tekemään. Kivaa uutta vuotta 2019 teille kaikille. Kiitos kun katsoitte tämän videon ja tosiaan laittakaa niitä mun muita tilejä seurantaan, ne löytyy nyt.